Hyvät ystävät, huhtikuussa valittu uuden eduskunnan työ on nyt alkanut täydellä vauhdilla. Vaaleissa äänestysaktiivisuus nousi ilahduttavalla tavalla. Vaalien jälkeen meillä on muodostettu viivyttelemättä Antti Rinteen enemmistöhallitus, jonka esityksiä eduskunta nyt odottaa. Tällä viikolla on käyty hallituksen ohjelmaa koskeva tiedonantokeskustelu, josta eduskunta käy perusteellisen keskustelun ja sen jälkeen äänestetään hallituksen luottamuksesta. Ennen heinäkuuta, kesäkuun viimeisinä viikkoina, hallitus tuo lisäksi ensimmäisen lisäbudjettinsa eduskunnan käsiteltäväksi. Loppuvuotta leimaa se, että Suomi toimii puheenjohtajana Euroopan unionin ministerineuvostossa, ja tämä näkyy myös eduskunnan työssä. Eduskunta tulee järjestämään 7 EU:n muita parlamentteja koskevaa seminaaria, konferenssia täällä Suomessa. Suomessahan EU-asioiden päätöksenteko on järjestetty sellaisella tavalla, että Suomen kantaa, poliittinen tahtotila muodostetaan aina eduskunnassa niissä lainsäädäntöasioissa, joissa ministerineuvosto on päätöksentekijänä. Syksyn alkaessa eduskunta arvelen pääsee varsinaisesti vasta täyteen vauhtiinsa. Syksyn suurena asiana on luonnollisesti hallituksen budjettiesitys vuodelle 2020, ja hallituksen ohjelmassa olevat lukuisat lakiesitykset tulevat saamaan muotonsa syksyn aikana, ja eduskunta ryhtyy niitä käsittelemään. Eduskunta on myös työyhteisö siinä, missä muutkin. Meillä on täällä paljon uusia kasvoja. Tutustumme toisiimme, opettelemme tuntemaan toistemme taustoja, motiiveita, osaamisalueita ja vie oman aikansa ennen kuin näin suuri joukko kunnolla toisensa tuntee. Tähän kesään liittyen haluaisin, että ihmiset myös seuraisivat sitä keskustelua, jota käydään hallitusmuotomme täyttäessä 100 vuotta. Tuossa 100 vuoden takassa hallitusmuodossa siitä tehdyssä päätöksessä oikeastaan tasavaltamme sai viimeisen silauksen. Sitä ennen oli 2 vuoden väittely siitä, olemmeko tasavalta vai kuningaskunta. Meille muodostui demokraattinen tasavalta, jonka kaikki keskeiset toimintaperiaatteet ovat edelleen. Perustuslakimme on säilynyt hämmästyttävän samankaltaisena koko tämän 100 vuoden ajan, ja hallitusmuodosta käytävän keskustelun myötä toivoisin, että syventäisimme käsitystämme siitä, miten parlamentaarinen demokratia toimii, mikä siinä on kaikkein arvokkainta. Se valta, jota eduskunta käyttää, se lähtee kansalaisista ja heidän vaaleissa ilmaisemastaan tahdosta.